saanut tietenkin näitä maisemia. Näissä maisemissa on aina tuolta 18-vuotiaasta asti. Että. Minun nimi on Topi Kannasvuo ja olen pohjoisin asentaja Lapissa. Sähkö- ja tietoliikenneyhteydethän on tietenkin tärkeitä, oleellinen osa täällä näille ihmisille, että jos ne pettää, niin minun täytyy käydä mennä ja korjata. Ja tuo, täällä nämä arttiset olot on karasseet minua, että no niin, toimiiko se? Hienoa! No niin, joo! Sano perheelle terveisiä! Oh, hei! Joo. En näe monestikaan ihmisiä tuolla työmatkoilla päivittäin, että perhekin asuu kaukana ja eihän mulla ole kuin tuo auto, mikä mulla on päivä. Normaalisti jää yli 200 kilometriä päivässä, että pohjoisesta etelään, iästä länteen ja Lappihan on kokonaan minun työaluetta. Kyllä minä tykkään täällä tästä luonnosta, että ei ne kaupungit ole minua varten. Minä koitan pysyä täällä tekniikassa mukana ja haluan tehdä käsineni töitä siinä. Luontohan täällä on kovaa tietenkin ja vaihtelee. Kun naisen mieli, että kyllä minä täällä olen selvinnyt näistä ja toiset tietenkin pitää vähän hulluna, kun täällä työskentelee, mutta tämä on minun maailmani ja minä kyllä ajattelen toisin tämän asian. Kyllähän tuo yksin työskentelykin on aivan hyvä, mutta niin kyllähän noihin muutoksiinkin täytyy tottua. Paljon työskentelee yksin, niin kyllä se on mukava ihmisiä tavata tuolla ja se kyllä auttaa siihen yksinäisyyttä. Sulla oli sitä probleemia tuon telkkarin? No se on, mitään. Kyllähän tuo vikojen korjaaminen on mukava. Ihmiset on tyytyväisiä ja kyllä sitä on itselläkin tyytyväinen mieli, kun saa pian korjattua. Sehän on niin kuin ottamista ja antamista. Eikä olen työskennellyt jo 37 vuotta tällä alalla, että en vain ole vaihtanut näitä hommia, että tämä olisi minun koti. Luotohan täällä on karu. Jokainen päivä on oma seikkailunsa, niin kuin tämä vähän tämä meidän elämäkin. Heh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